Antti Toivonen, HPK:n toimitusjohtaja ja virkaa tekevä urheilujohtaja, jos näin voisi sanoa. Onko lautanen ollut täynnä lähiaikoina? No kyllä, se aika täynnä on ollut. Otetaan kuumaa perunaan kiinni. Ilmoitimme joulukuun alussa urheilutoimen uudistamisesta. Missä sen kanssa mennään ja mikä on tilanne urheilujohtajan palkkaamisen kanssa? No meillä prosessi etenee ihan hyvää vauhtia ja kyseessä on laajamittainen uudistus koko urheilutoiminta puolelle ja sanotaan, että me aletaan olemaan tosi lähellä sitä, että me pystytään kertomaan siitä myös julkisesti, että mitä urheilujohtaminen niin kuin HPK:ssa tarkoittaa tulevaisuudessa. Entäs taloustilanne kerholla? Kautta on jäljellä reilu viidennes, miltä nyt näyttää? No eletään haasteellisessa talousympäristössä, että kaikki tiedetään, mitä meidän ympäristössä niin kuin eläminen ja oleminen ja kustannukset kaikissa asioissa, mitä niissä tapahtuu. Ja sitten tietysti meille erittäin haasteellista on se, että ollaan perässä meidän yleisökeskiarvotavoitetta. Että se aiheuttaa niin kuin meille haastetta ja tietysti meillä on ollut paljon sattumia ja tapahtumia tässä, jossa on jouduttu niin kuin lisään kulurakennetta sit vaikka pelaajissa tai muissa. Että haasteellinen ympäristö tänä vuonna. Millä mielin olet seurannut pelejä lähiaikoina? No totta kai meidän urheilullinen niin kuin, tuote on niin kuin, mennyt eteenpäin. Ja jos katsotaan viimeisten pelien sitkeä otanta tuolta noin, niin kyllä meillä on taisteleva ja kyvykäs joukkue. Joka ilta tappelee liigapisteistä ja se antaa meille hyvän mahdollisuuden siinä, että meillä on vielä pitkä kevät edessä. Ensi kauden joukkojen rakentaminen on käynnistynyt hyvissä ajoin, missä sen kanssa mennään? No mennään tosi hyvällä mallilla, että isossa kuvassa runko alkaa olemaan aika lailla valmis ja tietysti siellä aina tiettyjä palasia puuttuu, mutta hyvällä mallilla ollaan tällä hetkellä. Kuka joukkoja rakentaa tällä hetkellä? No päävastuu on tietysti tässä istuvalla henkilöllä, että toimitusjohtaja vastaa tällä hetkellä prosessista ja siinä on hyvä tiimi mukana, jossa on hyvä ammattitaito ja osaaminen eri asioista ja sillä tiimillä sitä rakennetaan. Joukko on vahvistunut kesken kautta Nikkilällä ja nyt Loimarannalla. Mikä tilanne tämän kauden osalta vieläkö joukko vahvistuu? No joukkojen vahvistaminen aina kesken kauden on aika monien asioiden summa, että koska vapaita pelaajiahan ei markkinoilla ole, vaan kaikki pelaajat on sopimussuhteessa jonnekin, niin se on aina monien asioiden yhtälö, eli sopimuksen omaava seura ja mahdollisesti seura, joka on kiinnostunut pelaajasta ja pelaajan oma intressi. Eli jos nämä kaikki asiat loksahtaa kohdalleen, niin tietysti mahdollista on, että meillekin vielä tulisi joku pelaaja lisää tähän, mutta tälläkin hetkellä meillä on kyvykäs ja kilpailukykyinen joukkue taistelee joka ilta. Minkälainen on Veikko Loimaranta ja miksi hänet haluttiin tänne Hämeenlinnaan? No kyllä meidän niin kuin yhtenevä mielipide Veikosta on, että hänessä on vahvaa potentiaalia ja hyvä motivaatio, tahto kehittyä pelaajana. Ja hän on menossa urallaan eteenpäin ja mä uskon, että me pystytään Hämeenlinnassa ja HPK:ssa tarjoamaan hänelle hyvä ympäristö ja hyvä valmennus ja tietynlainen rauha mennä ja tehdä asioita. Ja uskon, että hänestä on vielä paljon ilo HPK-laisille ja auttaa meitä menestymään. Ja näen, että hänestä voi vielä kehittyä ja kasvaa paljon kokonaisvaltaisempi pelaaja. Ja hyvällä polulla, mutta paljon töitä edessä. Lopetellaan tämmöiseen tosi mukavaan juttuun. Toritapahtuma tulee nyt sunnuntaina. Miksi mennään torille ja mitä siellä tapahtuu? No kyllähän HPK, Hämeenlinnan tunnetuin brändi, niin haluaa olla mukana ja osallisena monessa muussakin asiassa kuin pelkästään kiekkootteluissa. Eli kyllä me halutaan mennä viemään iloa tonne ehkä nyt tällä hetkellä, kun ikkunasta katsoo, niin vähän harmaaseen, niin kuin sääolosuhteilta harmaaseen arkeen. Ja halutaan yhdessä Hopen kanssa niin auttaa vähävaraisia perheitä keräämällä tarpeellisia urheiluvälineitä ja varusteita niin harrastamiseen kuin elämiseenkin. Ja sitten tietysti viedään meidän pelaajat ja meidän joukkue tapaamaan ihmisiä. Ja siinä samassa yhteydessä halutaan tarjota myös erittäin maukasta hernekeittoa kaikille. Eli se on taas osoitus siitä, että kuinka tärkeänä HPK pitää Hämeenlinnaa. Ja mä uskon, että siellä on paljon torilla väkeä, koska myös me olemme tärkeä tälle hämeenlinnalaiselle yhteisölle.
eli torille sitten sunnuntaina 12-14. Perinteisesti torilla tavataan. Kiitos Antti. Kiitos.